Täällä sitä taas ollaan. Tämän päivän videoaiheena on sellainen kuin kaupat ja hinnat. Meidän tänne lähelle rakennetaan tämmöstä liikkuvaa Tivolia. Tää on joka vuosittainen perinne. Tässä alkaa olla jo aika kivoja laitteita. Tästä tehdään ehdottomasti illan hurvitteluvideo, mutta sen aika ei ole vielä. Tämän videoaihe mulle tuli siitä, kun näyttää, että 1,70 € eli kurssi on aika hurja. 1 eurolla saa todella paljon tällä hetkellä Filippiineiltä. Ja mun mielestä olisi ihan aiheellista tehdä video, että mitä kaikkea sillä saa. Lähdetään käymään tuossa paikallisessa suositussa kaupassa. Tänään on ensimmäinen vähän sateisempi päivä. Ripsuttelee vettä. On kyllä kivaa vaihtelua. Tässä ollaankin reilu pari viikkoa jo oltu ilman ainuttakaan vesipisaraa reissussa. Me kävellään semmoiseen myymälään kuin Pure Gold, eli puree kultaa. Jaha. Varmaan YouTube poistaa ton musiikin tausta, kun täällä soitetaan niin sanotusti kopiointisuojattua musiikkia. Kaikkien tarpeesta aloitetaan vedestä. Tämmönen 7 litran pänikkä on 83. Eli euro 20. 7 litraa Wilkinsin vettä. Täällä liukkaat lattiat. No niin. Pillimehut, apple juice drinkit. Tollaset niin 9 pesoa. 9 desi huuhteluanne pänikät. Ne on eurohintasi. Hyttysmyrkky paikallinen. Missä on kaksi putelia. Tehoa en tiedä, mutta hämmästyttävä halpa, 50 senttiä 2 purkkia. Kun taas offit, 2 pikkupurkkia, niin nämä menee jo 3 euron paikkeille. No, kävikö sä vessassa? Kävin tosi kauan. Hyvä. Vessahommia sopivia kosteusliinoja. Euron pintaa on kaikki tollaset isot paketit. Mitäs äiti on löytänyt? Maito. Paljon maito maksaa? 186 pesos. Oh. 186. Yeah. So, 2,5 euro. yeah. 2,5 euroa. Maito. Onks tässä nyt? Nää on vissiin litran purkkeja. 2,5 euroa. Eli maito on sama hintaista kuin Suomessa. Ja ne on tämmösiä superpakattuja ja käsiteltyjä, että ne säilyy lämpimän. Tää on Filippiineillä paljon. Niin ne on kaikennäköiset naposteltavat. Tää maa on täynnä snäkejä, naposteltavia ja kaikennäköisiä herkkuja, mitä nämä mussuttelee kaiket päivät. Sokeria ja kaikki tämmönen naposteltava on älyttömän edullista. Tässä on lisäksi jotain päivän tarjouksia. Tomaattisoossia ja soijakastiketta. 22,59. Knorren lihaliemi. Siinä oli yläkerta. Mennäänpä ihmettelemään alakertaa. Siellä on vähän pakasteita ja muita tuoretuotteita. Et mitäs ne kustantaa? No, mitäs me täältä ostetaan? Jogurttia. Maitotuotteet on Filippiineillä ihan sama hintaisia kuin Suomessa. Nuo on vähän alta euron tommoset juotavat jogurtit. On ne nyt vähän Suomessa kalliimpi. Mut on paljon tuotteita, mitkä on lähes samoissa hinnoissa. Filippiiniläisille kaikkeista tärkeimmät. Filipino Powerit, eli riisit. Riisejä hinnat lähtee silleen, että 10 kilo säkki lähtee tommosella 5,5 25 kiloa 1325, eli 25 kilo säkki riisiä
on siellä, onko toi tonni, niin alle 20. Alle 20 lähtee. 25 kilo. 50 kilo 3 tonni. Vilppareiden peruspoveri on edullista. Siemeniä. Pitäisikö alkaa eläkkeellä viljelemään täällä? Siitä siemenet mukaan. Hintaa ei ole näkyvillä. Onko ne sun suosikkeja? Jäätelöt. Jäätelöthän. Täällä ei sokeriveroa tunneta. Mehujat lähtee 10 pesosta ja tuutit 20 pesoa. Hinnat on edullisia. Ja jäätelövalikoimat on aika hyvät täällä. Magnumeitakin löytyy ja erilaisia pakettijäätelöitä. Siemenien hinta varmistui. 65 pesoa. Vähältä euro. 1 siemenpussi siitä. Ehkä minusta tulee puutarhuri. Suomalaisten suosikki. Kahvi. Nescafe Goldia. Mutta kahvista vertailukelpoisimmat on ehdottomasti nämä Nescafe isot purkit. Nää lähtee vähän alta 10. Onpa kiva täällä, kun ilmastointi posottaa täysin viileää. Sieltä laadukasta p***onia. Vähän päälle 2 euroa. On paljon asioita, mitkä on lähestulkoon samoissa kuin Suomessa. Esimerkiksi liha on aina ollut Filippiineillä kohtuukallista. Ja paikalliset syökin lihaa aika vähän. Sitten on filippiiniläisten omat kahvit. Nämä on yleensä aina, siinä on maito, sokeri ja kahvi mukana. Ja nämä on ihan täynnä sokeria kanssa. Ihan sama minkä täältä valitsee. Niin mä en ole löytänyt täältä semmoista kahvia, mikä olisi hyvä. Nämä kaikki on lähestulkoon jälkiruokamakeita. Sardiineja, tonnikaloja. Näitä löytyy täältä kyllä paljon. Ylipäätään tämmönen purkitettu tavara niin säilyy pitkään ja on lämpimissä maissa helppoa myytävä. Näiden hinnat on huomattavasti edullisempia kuin Suomessa. Esimerkiksi joku isompi maissin kanssa tonnikalaa, niin sen hinta on tuolla 70 sentin paikkeilla. Kohta päästään ostamaan jäätelötä. Iskällä on kohta nämä kuvaukset loppu. No? Noniin. Katsotaan vielä vähän öljyjä, maustekastikeita ja soijia. Silver Swanin soijakastikkeet. Nämä on älyttömän edullisia Suomessakin jossain aasialaisissa kaupoissa. Mutta täällä nämä on oikeesti vaan 20 pesoa. 20 pesoa. Se on kyllä tosi vähän. Sitten on erilaisia öljyjä. Näitten hinnat 2,50, 2,60, parisataa, 2-3 euro. Noin puolet ehkä Suomen hinnoista on erilaiset öljytuotteet. Niin. Siinä vois fritata vaikka mitä. Mitäs sinä haluat? Ja tällainen Oreo-jäätelö. Se on se 20. Minä taidan ottaa makean himoni. Valkoisen manteli magnumi. Noniin. Sitten päräytetään kassalle. Täynnä ostoksia on meidän kori. Mistä minä olen aina tykännyt Filippiineillä, että myyjiä ja pakkaajia on ostospaikoissa erittäin paljon. Mitä isompi kauppa, sen enemmän, mutta pienissäkin kaupoissa on hyvä palvelu. Eli myymälä, missä oltiin, on Pure Gold. Löytyy ympäri Filippiinejä kyllä noita kauppoja. Yhteenvetona tuosta kauppareissusta voi sanoa, että osa hinnoista on lähes Suomen hinnoissa. Tarvikkeet, mitä täällä ei myydä paljon, on paljon tyyriimpiä kuin tarvikkeet, mitä myydään paljon. Esimerkiksi tuolla toisella puolella mopot.
tommoset skootterin näköiset. Ne on yleensä noin 100 kuutioisia. Niin niiden hinnat on 31 tonnia. Katoin tossa kävellessä. Mut 31 tonnihan on euroissa tämän verran. Eli ei se nyt mun mielestä kovin tyylis mopedi. Uudeksi mopediksi ole ainakaan näin suomalaisilla hinnoilla ajateltuna. Täällä on myös myynnissä lintuja. Paljon pulu lähtee? 100 each. 100 each. Ja sitten undulaatit on 500 kappale. Te ootte vaan satasen kavereita. Kilohinta on ainakin undulaateissa paljon korkeampi kuin puluilla. Eli tämä on nyt eläinkauppa. Katsokaapas tätä kylttiä täällä. Halutaan poika-apulainen. Se olla Suomessa aika laiton kyltti. Joka on minun mielestä aika kummallista. Eikös nyt vois palkkauksia tehdä? No joo, eipä mennä siihen mitä mieltä minä olen siitä asiasta. Oho, Aksel löysi leluja. Oipa siinä makeita pyssyjä. Varmasti. Siellä oli kaupa pyörkollihintoja. Tässä lähellä esimerkiksi on pieni huoltoasema. Sieltä dieselit ja bensat lähtee reilusti alle eurolla. Oikein kiva tankkailla täällä. Mutta siinä oli meidän kauppareissu video. Vähän katseltiin hintoja ja me jatketaan kotiin matkaa. Ehkä lähdetään illalla hurvittelemaan tonne huvipuistoon. Saa nähdä. Akselia on surrettanut naapurin kanaa, kun se näyttää niin nälkäiseltä tuolla. Ostettiin vähän jyviä sille. Hei kana. Vähän Noin, nyt ollaan annettu kanalle evästä naapurissa. Hello. Nähdään taas seuraavassa.